Mä vaan ihan hetkisen silmiä leppuutin siellä Kontinkankaa hyvinvointikeskuksen odotusaulassa. Mä olin justiinsa tähystyksestä tullut ja matkalla Olavin kanssa syöpää. Niin sitä pussikorttia. Sitäpä ei löytynytkään mistään. Puffani, se oli kavonnut. Ja sitten kuule... Et suinkaan sinä nuku, kun ikäihminen sulle puhuu. No enhän tietenkään nuku, vaan paikansin just sun kortin. Voit hakea sen Oulu Kympistä.